Päästäni. Vielen Dank.
Jatko vähän. Joo. Vaihtava!
On paikka vai ei? On pa... Thank you.
Suoja. Äijä ylös. Oh!
Laskee äijät.
Kiinni sinne! Kiinni sinne! Auttamaan! Ei tolppa! Thank you.
Se ei nyt voi voittaa, hei!
Auta! Thank you.
nostaa sen vähän. 13! Minä aloitan. Liikettä.
Lukas! Mene. Kato! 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 Paitsi on!
Thank you.
viikkoa. Kiitos.